Ja sieltä Trinaari päästään Bonaria kokeilemaan. Saada. Oh, toi ei ollut kyllä oikein hyvä nyt kun siitä lähtee. Eikös lähekki? Eipä lähtenytkään vielä. Nyt sitten... Ei oo tämä bonus. Ei, itse asiassa ei voi enää olla. Sulla on mahdottomuus. Unfortunately. No. Kymppi sieltä kumminkin. Tässä pienet iltapäivä pelit meneillään. Ihan on okosti. Pimpelipompelit makselleet. Garga tuossa snadisti kärähti. Ei mitään megalomaanista kumminkaan, mutta pikkunen napero kuitenkin. Ja sieltä Trinity taas. Taas Trinaariin. Jokohan se nyt se bonuskin tulisi sieltä. Katsotaan pas. Okei. Sieltä tulee täysrivi alhaalta kertaa 2, eli pikkunen napero. No, rullaa. Anna vaan rullata. Ja siitä vielä tulee noin toi wildi. Tänne kaksi wildia nyt, kaksi. Kaksi olisi pitänyt. Eihän se riitä. Kaksi kun olisi tullut. En tiedä, olisiko se sekään kyllä riittänyt, mutta... No. Siitä vähän täytettä saldoon. Pitäisiköhän sitä vielä ottaa, kuulkaapas. Otettais vielä 20 kiekkoa. Kyllähän tää nyt kumminkin koko ajan vähän noita... Ei nyt koko aikaa, mutta kumminkin. Trinaareita. Muutama jo tullut. Jospa se bonuspelikin sieltä luikahtaisi. Ja rouvia ei. Harmi. Toi ei kyllä riitä. Ei. Eipä. Nyt kolmas kerta toden sanoo. Bonus ja 15 000 X. Noi lautaset oisko rouviks? No hetkinen. Tossakin tulee wilde ja alhaalta lähtee 4 pois. No. No. Kyllä se sieltä vielä. Tulloo. Ja vielä 20. Kyllä tässä on semmoista snadia pöhinää niin kuin koko ajan meneillään, niin kokeillaanhan vielä. Se ei riitä edes Trinityyn. Siitä tulikin muuten mieleen, että näitten spinnien jälkeen käydäänpäs kokeilemassa Moon Princess Trinityä. Sieltä riittää, toi riittää kyllä Trinaariin ja täyteen linjaan rouvia. Harvi vaan, että ei ollut kertoimia. Oho. Entäpäs nyt? Voisiko lautaset rouviks? No, sain mitä pyysin. Katsotaan mihinkä se riittää. Siitä lähtee noi. Eihän se. Big win tulee kylläkin, mutta ei bonaaria. Mut kyllä tässä niin kuin näette, niin koko ajan on semmoista todellakin mukavaa huisketta ja happeningia. Ja vielä 20. Nyt ei kesken passan jättä, kun Trinityä tulee, niin mä oon jumaleissenisti. Pitäis se bonaari saada. Mulla on semmonen tunne nyt, että
noita trinaareita, kun se jakelee, niin se tankkaa samalla semmoista ihan megalomaanista bonusta sieltä sitten. Eli bonaari kun tulee, niin se sitten myös makselee. Se ei riitä minnekään. Eikä riitä tämäkään. Mutta pelataanpa tuohon 170 nyt kumminkin tätä. Ja sit käydään testaamassa sitä Moon Princess Trinityä. Mitäpä tuumailee hän? Moon P. Trinaari. Oho. Pikaa spinnejä muutamat. Saatti yksi ainakin euron vielä ja... No niin, se oli kyllä tärkeä. Se oli tärkeä. Ja sitten Moon P. Trinity tänne näin. Jaha, tässä on 50 senttiä euro. No niin, tehdäänpä sillä lailla, että tästä kuulkaas ja naps, kukku. Katsotaanpa sitten 50 sentillä, että minkälaisella tuulella tämä oikein on. Riittääkö tämä minnekään? Riitti. Kyllä riitti. No ei tarvinnut montaa spinniä pyörittää, kun... Gyn. Onks tää nyt niinku se... Niin sanotusti bonaari tässä pelissä? Joo. Voitit yhden Trinity Free Spinnin. Eikö se tämä nyt oo? Onko tässä mitään muuta bonusta? Ei varmaankaan. No, ei kai tässä muuta varmaan oo. Katsotaan. Niin, se käy kaikki läpi tässä. Aivan. Niinpä niin. Tulloko napero? No pikkunen napero sieltä. Ja sieltäkin vielä pikku napero. On. Pieni napero. Mitäs nyt tapahtuu? Hetkinen. Tässäkö tämä oli? 23 euroa. Niitä toimi näin. Rouvia. Ei. Ai että kun olisi rouvattu. Tähän se hyyty. Damn it. No, 26 jörmelöä. Ois kyllä maistanut, kun ois rouviksi vaihtanut noin, niin... Paljonkohan tässä on niinku montako ilmais... Noita... Kun kaks nyt minä sain, tai saimme... Niin... Montako tässä pystyy saamaan noita sitten niinku... Onko ne ihan loputtomasti vai hyytyykö ne johonkin kohtaan? No, kokeillapas... Tälleen eurolla. Muutamat... Pyöräyttää. Siinäpä olisi ollut kyllä naperon paikka todellakin, kun olisi rouviksi muuttanut. Tää ei kyllä taida johtaa minnekään. Ei. Eikä johda... No siitä tulee wildit, mutta eipä ole mitään hyötyä. Nämä olisi tältä alhaalta pitänyt saada nämä wildit niinku tänne. Alas tipahtamaan. Tipahdettumaan.
salakieltä puhun täällä. Ai ai, nyt kun olis nää vaihtanut rouviksi. Tää onkin vähän semmonen jännä peli kyllä. $180 tätä. Ja sitten tuttuakin tutumpaan. Gyrgantyyniin. Mittepä tuumailo. Kolmisilmäinen Piip Mutteri. 80 senttiä betsiä, ei kun kokeilemaan. Testailemaan. Sieltä sitten pinkurat. Kertaa kaksi. Semmonen pienoinen mällykäinen riittäisi kyllä. Noni, tästä se lähtee. Ei, luhari on, mutta ei minnekään. Ei saa edes noita. Oh. Sinne. Oi perhonen. Yllätä, yllätä. Ei. Ei yllättänyt. Todellakaan ei yllättänyt, että tämä peli ei äsken yllättänyt. Noni, nyt keskelle. Kunnon pötky. Ei tämmöset. Ei minnekin. Silloin kun on noin paljon keltaista ja hyviä tuota pikkukeltaista, niin se pitäisi tuohon keskelle semmonen... tämmönen tötterö. 4-5-6 wildia putkeen tähän, niin silloin alkaa nimittäin hurluttamaan täällä. Ja vielä 20. Tehänpäs kuulkaas sillä lailla, että pistetään euron panos, noin ja näin ja näin. 150, sitten mun täytyy lähteä. Kello on kohtapuoliin 5:10, niin mä lähden käymään tuolla asioilla. Harmi, kun tähän, siis tähän pitäisi tulla tähän keskelle semmonen... Nää ei vaan riitä. Just näin. Tänne pitäisi tulla semmonen kunnon... Joko pitkulainen näin... Tai sitten tota... Vaikka pystyssä, pystyy semmonen tolppa. Eikä oo tämäkään minnekään menossa. Noniin, nyt tähän keskelle. Ei riitä 3. No tuo saahan toi... Joo joo, kiusaa enemmän. Anna nyt se vailiviilta. Come on! Ja arvatkaa, onko tämä hyvä, tämä luhistuminen. Arvatkaapa, onko semmonen 5 kimppa tulossa. Ei ole, vaan tässä on 3. 4 on, mutta 3 kimpat. Vähän lisävaildeja, ei minnekään. Tää pitäis tää luhari saada täältä nyt. Ja sitä me emme tule saamaan. Näistä vaildeista vihreitä. Ei. Juurikin näin. Juurikin näin. Ja nyt antaa vaildiviilon, mistä ei ole mitään hyötyä. Olisiko oranssi? No, vaildiviilon, mutta... Ei. Mistä ei ole mitään hyötyäkö? Niinkö? Niinkö? Mm. Kyllähän siitä nyt jotakin hyötyä oli. Oli, oli, oli. 17 orangea. Orangea.
Ai että kun tässä olisi kuulkaas pinkeroisia, niin tässä olisi 750 euroa, eikä 150 euroa. Mutta otamme tämänkin vastaan, totta kai, of course. Minähän sanoin, että tässä on vähän havaittavissa nyt sellaista juhannuksen jälkeistä. Noin, anna tulla vaan, kaiken riemun ulos. No, hyvä homma. Eihän tässä nyt vielä maailmaa mullistavia voittoja kumminkaan ole, mutta hieno homma. Nyt tehdään kuulkaa semmonen homma, kun Garga rykäisi tommoisen mällykäisen, niin 20 sitten. Älä nyt anna hyvää. Ei, älä rupee nyt puildaamaan yhtään mitään. Älä rupea puildaamaan yhtään mitään. Lopeta. Stop it. Lopeta. Huh. Hyvä. Niin 300 pelaan, mun täytyy tosissaan lähteä, mutta 20 hassutellaan vielä vaikkapa Karka kakkoseen, Reaktuus kakkoseen. Tänne näin. Ja euron betsi, pikaspinnit pois, noin ja noin, katsotaan, vieläkö nousee tästä korkeammalle vai mikä on meininki. Mut Karka vähän näytti jo semmoista iloisuuden meininkiä. Ja on rankka juhannus, niin se vaatii veronsa. Vähän aikaa on hiljaiseloa. Joo. Tietenkin, kyllähän se voisi tähänkin nyt semmosen, sanotaan esimerkiksi, 1000 X ottaa vastaan. Jos sellainen olisi mahdollista. Ai niin, tässä tyhjenee nyt muuten ruutu kokonaan. Ja tästä on jotakin hyötyä, mutta ei kyllä ihan mahdottomasti, kun se oli näin alussa. Jatka. Hyvä. Sieltä lähtee noin vielä. Nyt pitäisi tulla sama homma, että tyhjenisi koko ruutu. Ei. Tänne pikkukeltaista, energuntsi. Ai. Vieläkö lähtee nousemaan tästä näin? Lähteekö? Ei taida. Tänne pikkukeltaista. Ei. Mut tommonen kun tulee, siis toi, että ruutu tyhjenee, ja se ruutuhan tyhjenee silloin, kun kaksi tämmöistä wildipallukkaa, nehän oli täällä ylhäällä. Ja ne ei niin sanotusti saa aikaan mitään tässä ruudulla. Elikkä nämä, kun on vierekkäin täällä jossain, ja ei rupea tapahtumaan mitään, elikkä ne jää tavallaan jumiin, niin silloin tyhjenee koko ruutu. Ja semmoisen, jos se tekee silloin, kun tässä on sanottaan täällä, tässä pömpelissä, niin vaikka olisi meneillään tuolla jossain 50 nurkilla 55-50, ja silloin jos tommonen tulee, niin se on melkein automaattisesti kyllä rullaa sitten Gargaan, mutta toi tapahtui niin alussa, että olipa melkein odotettavissa, että toi, että se ei jaksa kyllä rullata yhtään paljon minnekään. No, siinäkin taas vähän tapahtuu, mutta ei minnekään. Mut ihan ok. Eihän nämä nyt todellakaan mitään elämää mullistavia summia ole, mutta Karka nyt näytti jo vähän sellaista
meininkiä, mitä kuuluukin olla. Tokihan ne on ne pinkit aina tavoitteena, tuplana. Elikkä parempihan siinä olisi, kun olisi 1500-1600 €, 1700 €. Mutta otetaan tämäkin vastaan tietenkin. Ja saattaa olla, että mä en tänään kyllä ehkä kerkeä tätä videoa pakkailemaan ja uppailemaan, varsinkaan pakkailemaan. Täytyy katsoa. Mutta jos ei tänään, niin sitten huomenna. Nyt semmonen, että ne vierekkäin ja ei-konnektausta, tai siis semmoista, että ei tapahtuisi mitään, niin nyt olisi ollut jo vähän pidemmällä, 34 siinä oli, niin olisi voinut jotain hyötyä ollakin. Otetaanpa tämmönen. 1,3 €. Bujaa! Ja nyt! Tsup! Oiskohan eeppistä, kun lähtisi tästä, jos lähtenytkin, kuulkaas. Buildaamaan. Ja sieltä joku 3 000, niin ty. Näin. Mut hei, nyt minä lähden liikenteeseen. Vielä 20 sentin spinneroinen taidetaan saada, ja minun tuurillahan se nyt sitten tietenkin sen karkan sieltä kaivaa. Älä tee tätä. Älä tee. Hyvä. Hei, kiitos kaikille. Ihan ok. Ei mitään todellakaan ihmeellistä, mutta pientä kumminkin silloin tällöin. Jees, hei. Tämä saattaa tulla vielä tänä iltana eetteriin tai sitten huomenissa viimeistään. Kiitos kaikille. Burr. Rientes.